Mä muistan, kun te tulitte mun luokalle. Mun pikkuset. Mulla tulee ihan hirveä ikävä teitä. Mä haluaisin lausua teille vielä runon, kun mäkin sain tämän mun opettajalta. Kun olit aikonut aloittaa jotakin uutta ja ihanaa, kuulit ehkä, kun korvissa soi ääniä tuolta ja täältä. Et sinä osaa, et sinä voi, et edes uskaltaa. Vaan älä usko, tietäsi kulje. Väärin tää luultaisi korvasi sun. Mä rakastan teitä ja te pystytte mihin vaan.